hallussa. Nyt siis puhutaan hallusta yksikössä, ei halluista. Meillä on Jounin kanssa kuitenkin se kilpailu, että kumpi on juuise. Mulla on molemmat omasta mielestä me johdamme. Voi hyvää juoja. Jännittää. Mikä minä olen sinulle kertomaan? Urhot on kuolle, ihan jäljimpien kornista mulle. Pahat päälliköt, tuhkaruppeja, joista on tehty juopa koristenuppeja. Suurilla salailla leiju suu, pitkava läntyy. Katsomaan punakukanolla, hänen kukkotuista silmistään valuu Coca-Cola. Joo, kyllä. Ei itkettänyt montakaan kertaa. Panettaan oikeastaan. Muutaman kertaa kyllä. Noin 10 minuutin kuluttua. Alkaa meitä kauas. Kesäkymejä, kesäkymejä. Vittu. Eihän Janne hirveesti jännitä. Ei jännitä yhtään. Ei pelota. Ei. Hieno ilta ollut. Joo. Helvetin toivottavasti, hieno. Toivottavasti menee meilläkin hyvin. Ei, ne menee. Kyllä mä huomaan, että jengi odottaa teitä ihan pituusti. No, joo. Kyllä se on tullut ihan kaikki. Ihan mahti meininki, mutta oh. Teillä tossa niinku tyyli 45 minuuttia sitten mä ajattelin, että vittu, näinkään me pysty menee tuon. Niin. Mulla oli semmonen olo, että niin tota... Ui. Tärisytti. Ja sellasii pelkotiloja. Joo. Et vittu... Sellasii, että ei pysy niinku kuppi kädessä. Ja tota niin, sit me niinku jeekeriä tossa bussissa kippasi silleen vähän aikaa, että... Niin piiska. Ihan väkisin, ja sit mä ajattelin, okei, nyt rupee toimimaan. Perkele. Tuo oli niinku pelottavaa tommonen, että... Niin. Niinku vaan rapulla, ja tähän aikaa vielä. Niin. Käyt tossa vielä näytillä ja katsot, okei, täällä on vittu 100 ihmistä, joittakaa pitäisi jutella, vittu, mie lähden pois täällä. Niin. Mie pysty olemaan. Hyvä. Noniin. Ihanaa. Eikö pyllistä tuonne tästä sun hanoa? Niin joo, saisiko sen tonne? Tänne. Sinne sujaa. Tuli kaksi värinä. Vai turparve?
Perkele, mulla ei pysy housutena jalas. En mä nyt ole laihtunut, mutta mistä tää johtuu? Housut on jotenkin varmaan suurempi. Äijä unohti lonkat laivalle. irtolonkat. Niin. Perkele, lonkat jäi laivaan. No, menehän tää. Menehän tää tällekin. Rantapalloista 15 maailman kauneimpia ihmisiä lavalla seuraavaksi 3 kappaletta. Annetaan näille kaikille aplodit, koska he ovat kauniita, vaikkakin karvaisia. He ovat Kotiteollisuus! Hyvä perse. Joo, pitää vaihtaa. Todellista. Nammara. Vielä on keikkaa jäljellä, vielä voit löytää ystävän. Mä oon pärri. Kyllä, mä oon 2 kereitä. Joo. Justiin. Joo. No, se oli aika kivaa. Yllättävää. Jumalauta, me pääsin soittamaan. Tästä se tuliolo lähtee käyntiin. Kyllä, nyt me taas ollaan justiin siellä. Mahtava möynikö meneillä. Tadaa! Kolmas ei voi saada pielestä. Vittu, missä videosta on kitaralla? Hän ei sanoi vaan! Hyvä vire kitaralla! Hän ei oo! Oikea cowboy! Naista ei voi saada mielestä!
aika viileä. Uskaltaako tästä hypätä? Tää ei ole vaan hypätä. Ei pohjaa! Tässä ihana kohta, vaistaa aurinko. On mut aika kylmää täällä. Kyllä tähän tottuu. Ei, kyllä tää nyt alkaa jo helppoa. Mene ihosta tunto parissa minuutissa. Ota rumia ja tyhmiä. Oliko kiva, kun rouvat tuli laivaan? Kyllä, miltä ei vituttanut yhtään. Sitäkin täällä on ollut muutamia erinäköisiä kommentteja siitä, että voiko sitä nyt naispuolisia ihmisiä keikkareissulla olla, mutta tää poikkeaa pikkasen kuviosta. Kyllähän täällä voi naisiakin olla. Pillusaanti on paljon todennäköisempää niin. Joo, se pitäisi tänään tavata isi, äiti ja sivuosen Janne. Mitä sanot siihen? Kuulostaa hyvä. Minun mielestä se oli ihan valmis siihen. Mitä kantaa tuon vesipullon tuon? Mitä toimi? Def Leppard ei ole enää mitään. Mä tarvitsen jossain jonkun... Pitäis kyllä haakkaa muuten uistella, kun lähdette sitten menemään. Silloin punnistaa kalamiestä aidot. Kokeilen tätä. Itseasiassa mulla on semmonen olo, että vittu... Tää oli jo monta päivää semmonen olo, että... Helvetin kiva olla elossa. Se tuntuu vähän oudolta, kun... Tämmönen kyyninen paska, niin Sit välillä kun tuntuu kivalta ja hyvältä, niin... Se on aika siisti. Suomalaisuus merkitsee... Sitä on vähän vaikea niin kuin määritellä, mutta se esimerkiksi, kun näet, että suomalainen urheilija... Meillähän täältä niin kuin hakee tätä. Eli suomalainen kestävyysjuoksija voittaa Euroopan mestaruuden. Niin vittu kyllä, saatana on poskimärkänä. Ja me niin kuin sitä minä niin ajan tässä takaa, että se semmoinen niin kuin Suomi-henki tulee varmaan jostain satana 70-luvulta, milloin itse on ollut pien poika, katsellut urheilukisoja ja sitten iskän vieressä ollut silleen näin, että mikä meininki ja sitten vittu vire voittaa ja tätä meininkiä. Sitten siitä kun se lähtee niin kuin rakentumaan se homma, niin tulee sen jälkeen semmoinen, että aina kun kokee sen tunteen uudestaan, nykyisin aika harvoin, mutta se, että kun se tulee sieltä, niin perkele, että se on hieno. Tulee ihan niin kuin mahdottoman hyvä olo. Sitten sitä aikuisena pettyy, kun yhtäkkiä tämä samainen vireen on vittu kokoomuksen kansanedustaja. No se on aivan kamalaa. Se on murha. Niin. Ja mehän menettiin pyytää, kun urheilusta puhuttu. Mehän menettiin pyytää Mika Myllylää tänne maskotiksi. Se olisi helätien. Keulamaskotti, niin. Vittu. Niin. Sidottais äijä siihen tolppaan. Niin. Ja sillä olisi koko ajan ollut toi mustekala ympärillä. 8 lonkero. Joo, vitu. Jos sä haet tuosta urheilusuunnasta, se mikä on hyvin validi suunta hakea niin. suomalaisuutta. Mä en... Tiedästä, mä jotenkin urheilu on vituttanut. Se on niin kilpailuhenkistä hommaa. Eikö se ole vittu paras? Vielä aamu harmaampi koittaneen. Vielä ilta hiljainen saapuu. Vielä hetken elämä voittaneen.
sitten katseen saa kääntää pois. Vielä kuuluu toisinaan naurua, päivä päivältä katkerampaa. Vielä siivet halkovat ilmoja, hetki hetkeltä tummenevaa. Jos olisin lintu, räpiköisikö älyssä jossain? Jos susin umpihankien, ulvoisin kohta viimeistä kertaa. Jos olisin lärvit, olisinko jo kasvanut umpeen? Jos vielä lapsi, mikä väristä taivasta katselisin? Eipä asiat meidän oo huolemme, syödään, juodaan ja naidaamme vaan. Voitot maksimin pian me kuolemme, nostan voittajain nirvanaan. Eipä elämä meille oo kallista, valta juhlimme voiman kaimaan. Olemme isien, äitien kuvia, kohta vanhoja katkeria. Jos olisin lintu, räpiköisinkö lelissä jossain? Jos susin umpihankien, uvoisin kohta viimeistä kertaa. Jos olisin järvi, olisinko jo kasvanut umpeen? Jos vielä lapsi, minkä väristä taivasta katselisin? Soittaa niille. Mihinköhän se teippi nyt kannattaisi laittaa järkevästi, että se on? Tähän nenä alle. No, laitetaan lippu sitä ylös. Laita tämän. Janne, laita tuon nenä alle, sit kulmakarvo. Tosta teipistä. Jos sieni, mie lupaa kanssa. Okei. Mukana.
ylipäätään miten voi olla revontulella? Kato, tähdet näkyy vielä takaa. Miten voi olla? Ja helle suurin piirtein päällä. Sullakin ei ole niinku takkia päällä vielä. Hämmentävä. Ehkä se johtuu siitä, että tuo rock'n'roll on vähän tommoista saatanavista, niin taivaskin palaa. Niin. Sitten me ollaan vielä aika luvattoman etelässä. Lapin miehet toi revo tulee tullettaa. Tää on nyt joku lava showman. Pieräsen mikki! Perkele! Vittu en uskalla pierästä, tulee paska housu. Ja oikeesti. Me koita. Nimim älykät.